Korpi Forest ja Tauko Torstai tästä, tervehdys. Nyt kun viedään näitä viimeisiä hetkiä tästä vuodesta 2021, niin on hyvä pysähtyä ja vähän niin kuin katsoa, että miten se vuosi on mennyt ja mikä siellä on onnistunutta ja mitä voisi niin kuin muuttaa. Ja eritoten Tauko Torstai miettii niin kuin tämän palautumisen kannalta. Et niin kuin sulla on niin kuin joka päivä on hyvä pysähtyä, eikä mennä niin kuin pää kolmantena jalkana, jotta siellä sitä huokosuutta on siinä päivässä, niin myös niin kuin viikoissa ja kuukausissa, kuten nyt näin vuoden lopussakin, on hyvä pysähtyä, katsoa ja nousee sieltä mitä tahansa, niin kuitenkin olla armollinen itseään kohtaan. Oikein paljon kiitoksia tästä vuodesta ja iloisen innostavaa, myöskin palauttavaa vuotta 2022. Tauko Torstai kiittää.